moni ajautuu tähän uhriminätilaan, eli alemmuuden tilaan. Joku asia ei mennytkään niin kuin me haluttiin. Sulje sun silmät. Näe sun mielessäsi, että sulla on sellainen heliumilmapallo kädessä. Hyvin syvällä pohjalla ovat emootiot, jotka ohjaavat meitä, ovat ohjanneet ihan pienestä saakka. Reaktiivinen, tunnistamaan uhat. Me ollaan menty semmoiseen tilaan, että me ollaan aivan liian tuntosarvet herkillä. Laske kädet sun reisien päälle. Mistä se onni nyt löytyy? Ja voi että se on ahdistavaa. Ja mitä enemmän me jahdataan sitä, niin sitä kauemmas se liittyy. Käännän päätäni hiukan ja katson tonne vasempaan käteen. Erityisesti vihan hallintaan. Ja tässä on itse asiassa sellainen kuvio, minkä avulla sä voit pohtia. Pysähdy siihen ja pohdi juuri nyt, mikä on juuri nyt sun vireystilas ja mikä on useimmiten sun vireystila. Lähde tästä liikkeelle tänään. Rakkautta päivä. Sukelletaankin hieman syvään päätyyn, rakkauden pääty.